Jaha. Sitten me ollaan ihan tuota pikaa livessä. Olepa hyvä. Morjesta kaikille. Voi Veikkone. Kyllä on ihmislapsen hyvä olla. Saa olla täällä vesillä kaunis. Voisi sanoa, että loppukevää tai heitä nyt alkukesää vielä on sen verran viileitä ja karut olosuhteet. Tultiin järvelle, tai ollaan oltu koko iltapäivä järvellä. Käytiin ekana kattoon tuossa yksi järvi ja vähän tutkimassa, että mikä siellä on asetus kaloilla. Ja todella vaikeaa, oli vähän kirkkaampi vetinen karupi järvi, niin ei kuhat ollut siellä päinkään, missä me olisi toivottu niiden olevan. Ei me saatu mitään otetta, joku hauki. Hauki tuli ja sitten vaihdettiin vähän tämmöiselle tummempi vetiselle järvelle. Vedenlämmötkin on heti 1,5 astetta enemmän ja täällä on nyt kuhia sitten pohjalinjasta löydettykin. Ja Anne-Marit löyti jopa välineenkin, millä niitä saadaan kutiteltua. Mä oon joutunut tyytyyn tärppeihin, kun on lapapyrstöillä uitia kelluvilla jikeillä. Ja Anne-Marit sitten sai, kotona keskusteltiin aiheesta, odotetaanko kuolleen uinnin jikintä ollut mukaan. Mä totesin, että ei sitä varmaan kyllä tänään tarvita, että kyllä varmaan jo vähän liikettä kestää, mutta kuinka väärässä sitä voi ihminen olla, millä se leidi niitä on kiskonut, niin se on tuommoinen V-pyrstönen. 3 kuhaa Anne-Marit on saanut. Yksi on tuossa haavissa todistusaineistona 48-senttinen ja pari 4,2 jatkaa uimista, kun täällä järvellä on alamittasuositus. Alamittasuositus on 45 senttiä, niin lasketaan 4,2 uima, mutta yksi 4,8 tuolta on nyt sumputettuna tuohon. Niin se päätyy meidän ruokapöytään. Toivottavasti löydetään sille vielä kaveri tai kaksi tästä ehtoon aikana. Niin olisi aika kiva juttu. Tuulivaihto vähän suuntaa yllättää. Veti ekana ihan täysin tyyneksi. Ja nyt se on vähän pyöräyttänyt tuota tuulisuuntaa toiseen suuntaan. Mutta tosissaan, niin kuin voisi sanoa, että tällaisia kutua edeltäviä kudun jälkeisiä kuhahommia. Tämä ajankohta on ehkä vaikein kaikista. Että toi, mitä Vesarannan Hannun kanssa oltiin tekemässä niiden isojen prekutukuhien pyynti on ihan oma lajinsa heti keväällä jäiden lähdön jälkeen. Nyt ne kaikki kaverit on tuolla kutupattien läheisyydessä. Tuoltakin löydettiin toiselta järveltä ihan niin kuin kohtuullisenkin hyvin niiden pattien ympäriltä jo kuhia, mutta ei me ruveta niitä onkin. Et se on vähän sillain niin kuin henkilökohtaisesti ottaa vähän vastaan. Et tavoitetilahan olisi antaa sen kalan kuteen ja tehdä parhaansa, mutta nyt sitten taas nämä syönnösalueet. Nyt ollaan tällä niin kuin 4,5-6 metrin savella oltu tässä reunassa, mihin on koko päivä ekana tullut tuolta suunnasta ja nyt tuulee tuolta suunnasta. Niin se on selkeästi kerännyt tähän reunaan jonkun verran kuhilaita. Mutta se on tuo naisellinen kosketus on selkeästi se sana. Tosin nyt rupesi tuulee sen verran enemmän, että mä luulen, että saisi olla kyllä päätä vähän enemmän kuin tämä 7 grammaa. Mutta se oli jännä juttu, että alussa mä uitin ihan superhitaasti, siis laahasin suorastaan sitä jikiä. Ei tullut mitään. Ei mitään, ei yhtään mitään. Sitten mä totesin, että okei, että nyt mä oon niinku pompotellutkin ja kokeillut kelluvia jigejä ja kaiken näköistä. Että ainut, mitä mä en ole vielä testannut, on se nopeuden lisääminen. Joo. Ja se oli saman tien. Lapapyrstössä on hyvä nähdä, kun tuossa tuli ainoastaan hätistyksiä. Mm. Että mistä tietää, tärppi on semmoinen, että se näkyy siimassa, kun siima kiristyy. Hätistykset taas näkyy siinä, että siima vaan löystyy. Työnnetään jigiä eteenpäin, 10-20 senttiä. Mm. Että se on niinku, ei mitään muuta kuin vaan pois äkkiä. Mutta kerroksä nyt tähän alkuun vaikka tuon pohjalinjajigauksen ihan perustekniikan? Joo, no mä heitän seuraava heito. Siis peruslähtökohta pohjalinjajigauksessa on se, että heitetään viehe haluttuun suuntaan. Yleensä mielellään paikallistetaan kalat ensin. Me ollaan ihan 2D- ja viistokaikuluotaimella liikenteessä. Ollaan ajettu tuossa reunaa pitkin, katsottu muutama kohta, missä on ollut vähän enemmän kaloja. Ajettu niistä vähän kauemmaksi, tiputettu ihan manuaalinen ankkuri. Ja sitten ruvettu heittämään. Ja mielellään vielä asemoisen ankkuri sillä, että pääsee heittämään niin kuin pikkusen myötätuulen suuntaan, koska silloin on yleensä kalastustuntuma parempi. Toki voi heittää myös vastatuuleen, mutta myötätuulesuuntaisesti on aina helpompi, varsinkin jos on aloittelija, niin heittää. Sen jälkeen otetaan heitto, heitetään, laitetaan välittömästi sanka kiinni. Moni tekee sen virheen, että antaa vajottaa vapaana sen vieheen pohjaa ilman, että siinä on tuntumaa. Siinä menettää oikeasti monta tärppiä vuoden aikana siinä hommassa.
jos haluaa juoksuttaa siimaa, niin sitten mieluummin vaikka pistää jarru vähän löysemmälle ja vetää sieltä koko ajan vähän sen ja säilyttää sen tuntumaan. Ja sitten ruvetaan tuomaan mahdollisesti eri tekniikoilla viehettä sisään. Kelaamalla 1, 2, 3 kierrosta, pysäytys, odotetaan taas, että siima hieman löystyy, nähdään, että jiki on pohjassa. Sitten taas tuodaan hieman ja taas meni jiki pohjaan. Eli äärimmäisen yksinkertaista, mutta se on tosi tärkeää, eli pidetään se vavan kärki kohti siimaa koko ajan. Ja jatkuvasti tuntuma siihen vieheeseen sillä, että siihen ei tule löysää siihen väliin. Koska sitten kun se löysä tulee ja se kala tällää, niin se ei siellä tule tarttumaan. Mä kasvatan kyllä nyt vähän painoa. Tää on pikkasen nyt ujo tää paino, tää 7 grammaa, nyt kun alko tuuleen, varsinkin tuohon sivutuuleen heitettäessä. Ja äsken esimerkiksi niin oli selvästi nähtävissä se, että se tärppi ei ole mikään semmoinen niin kuin välttämättä raivotärppi. No kuhahan on siitä ihana kala, että kuha kun yleensä tärppää silloin kun se on syönillään, niin se antaa todella hyvän tärppi. Joo, mutta ei se välttämättä. Et mullakin oli se, että se toinen kala oli just tämmöinen, että se ensin vähän niin kuin kävi pyrstöä jotain nypertää ja sitten mä jatkoin kelaamista ja sitten mä taas näin, että siima heilahti, niin mä tein vastarin ja siellä oli kala. Se on tämä kevätkuha-aika on vähän erilaista. Siis sitten kun se on oikeasti tuossa kudun jälkeen syönnillään, niin ei ole oikeasti epäselvää. Mitähän mä nyt turaan tämän kanssa? Mä en tiedä. Mä yritän saada tuon kietasulukon tuohon noin, niin mä saan toisen setin pois. Hei, täällä on heti kysymyksiä, että ei olla Savossa, ollaan nyt ihan Etelä-Suomessa. Sitten täällä kysellään Riihimäen erämessuista, ootteko tulossa? Joo, ollaan. Meillä on itse asiassa semmoinen aika iso osasto tullaan, siellä. Tullaan 3 eri veneenvoimia, pari telttaa ja sitten meillä on tosi paljon vieraita, vierailevia tähtiä osastolla viikonlopuna. Me tullaan raportoimaan ja kertomaan niistä kanavalla kyllä, mutta vahvasti ollaan mukana messuilla. Eli kannattaa tulla sinne kurkkaamaan veneitä ja sitten esimerkiksi tämä vene, tämä soutuvene tulee olemaan esillä. Kunhan tämä nyt saadaan ensin valmiiksi. Tämä on vähän niin kuin projektiasteella vielä, mutta täytyy sitäkin nyt testata. Ja sitten on tietenkin Aapua, Kössiä, Körmyä myynnissä ja testattavaksikin asti, eli Kalastajan kanavan vapoja pääsee testaamaan. Joo, ja varmaan niin kuin vierailevia tähtiä tulee kertomaan ja voi tulla haastattelemaan ja kaikkea muuta. Eli, mutta siitä tullaan kertoa kyllä selkeästi lisää, kun päästään. Joo, ja soutuvene kalastukseen video, niin tästä tehdään tästä veneestä jossain vaiheessa video, mutta se on vasta tuolla varmaan mä en tiedä, kesän tuleeko jälkeen tästä veneestä vai tuleeko vasta ensi vuonna sitten, jos tämä, niin kuin tämä projekti onnistuu. Niin. Mutta katsotaan. Katsotaan. Tämä on vähän kuin meillä on se soutuvenekalastusvideo ja sitten soutuveneen tuunausvideo, niin tämä on pitkälti sen peruja, mutta vähän on muokattu toteutusta. Mistä toi tuuli nyt tuli? En mä tiedä. Näytti hyvältä, kun se rupesi tyyntää, että alkoi vähän se kalakin puree, kun se rauhoittui, mutta nyt alkoi puhaltaa uudestaan. Ja mitä tarvii? Tarvii varmaan lasketella vähän tuonne matalampaan jopa vielä, mutta ei nyt lähetä tässä. Se on Anna-Marita yes vaikea Mauder nostaa ankkuria. Joo, Jes Mauder kyselee, että onko juhannuksen jälkeen kuhalle pohjalinjan jikaus hyvä valinta. Kyllä se on, mutta sanotaan, että se riippuu niin paljon veden lämmöistä. Että kyllä niin kuin kesäaikaa, kun puhutaan, se ajatellaan niin kuin kesähelteitä, niin kyllä pohjalinjan jikaaminen on vaikea laji. Että kyllä se kuha viihtyy paljon enemmän siellä lämpimämmässä vesikerroksessa, eli siellä pinnan tuntuvassa, missä saaliskalakin on, mutta ei ole yhtään poikkeuksellista se, että jos tulee esimerkiksi keskelle kesää heinäkuussakin helteiden keskelle, vaikka viikon viileämpi jakso, niin kyllä se kuha saattaa tosi nopeasti siirtyä takaisin niihin rantapenkkoihin, semmoisen 5-6 vedelle. Että sieltä kesälläkin voi löytää, mutta se melkein vaatii sitten viileämmän jakso, että siinä on niin kuin oikeasti laadukasta se kalastus. Mutta kyllä se kaikkein paras kuhajikajien aika on niin kuin heti kudun jälkeen, niin kuin toi kesäkuun alkupuoli, 2-3 viikkoa ennen kuin vedet lämpenee, se on tosi hyvä aika. Se kala syö hienosti, saattaa ottaa yllättäväkin isoon vieheeseen. Ja sitten toinen on tietysti syksy, joka on niin kuin ihan kulta-aikaa. Täällä on manuaaliankkuri, tai sen koneen käyttäjä. Manuaaliankkurin käyttäjä on siellä takana. Joo. Täällä kysyttiin, että minkä näköinen on manuaaliankkuri. No, ihan normaali tommonen tulppaaniankkuri. Joo. Toimii kauramoottorilla. Kyllä. Tai lähinnä kananmunalla, aamulla paistetulla sellaisella. Joo, tai munakkaalla. Jollain sellaisella. Mm.
Katsotaan, saadaanko me näihin enää tämän tuulen kautta. Tämä ei ole kyllä hirveän hyvä tämä illalla virjeävä tuuli. Tämä on monta kertaa tappaa pahasti syöndiä. Että... Joo, siis täällä oli lähes tyyntä. Täällä oli täysin tyyntä hetken aikaa. No joo, almost. Täytyy nyt olla... Kato. Noniin. Ei. Siellä kävi kaksi kertaa. Joo. Ei riitä. Jätetään vähäksi aikaa tuohon pohjaan makaan. Tärpin jälkeen, jos teette vastari ja kala hylkää, jättäkää jiki vaan ihan pohjaan makaamaan. Antakaa muutama sekunni olla, voi olla pidemmänkin aikaa. Se saattaa tulla vielä takaisin. Tässä tapauksessa ei tule. Sai sen verran jo leuilleen. Vähän jarrukin nassahti. Tää on kiva, täällä on tosi moni kommentoija, että on tulossa erämessuille. Moikkaa meitä, hieno homma. On mahtava juttu. Kyllä mä niin oon kaivannut noita messuja, että pääsee oikeasti ihmisten kanssa jutskailemaan. Ja... Tässä on 2,5 vuotta edellistä kalastusaiheista messuista oikeasti ei. Aikaa. Vedenmessut 2020. Kyllä. Sen jälkeen ei ole ollut. Juuri näin. Niin kyllä nyt on niinku oikeasti viimeinenkin aika siihen. No sitten Oskari Perälä itse tuskaile vastaiskujen kanssa kuhalle. Omajärven kuhat on pientä sorttia, närppiöitä riittää ja kylmäveden aikaa kuhat matalas omalla kalapaikalla ja tärppien erottaminen hankalaa. On se vaikeeta kyllä varsinkin, jos ne on niitä sellaisia niinku, tjup, ihan pieniä maistajia, niin ei niistä niinku kauheasti ole, mutta kyllä kuhaa siitä hieno kala. Sitten kun se on purulla, niinku varsinkin jos puhutaan sit kudun jälkeisestä kalastuksesta, niin kyllä se on yksi niinku kaikkein komeimpia tärppäjiä. Se on ne 45-senttinen kuhakin osaa lyödä oikeasti lujaa siihen vieheeseen. Joo, se on tarkkaa siinä vaiheessa, jos sattuu olemaan aapo käsissä ja... Ja 45 senttiä. Pehmeillä vavoilla, niin se on just se, että kun puhava vaan pitäisi olla, täällä kärjessä pitäisi olla jerkkuu, mä tuon tuohon alemmaksi. Nyt, mä saan eli se ei saa olla semmoinen ahvenvavalle tyypillinen. Taivasta vasten näkyisi paremmin. Se ei saa olla semmoinen ahvenvavalle tyypillinen pehmeä, vaan täällä pitää olla kärjestä alkaen sitä voimaa. Että kun se on luusuinen kala ja sitten vedetään kuitenkin tuollaisella 2-0-3-0 koukuilla. Annetaan tuonne, niin näkyy paremmin. 2-0-3-0 koukuilla vedetään, niin se täytyy se koukku saada oikeasti tarttua siihen kalaan. Ja se ei pehmeällä vavalla onnistu. Tämäkin rupeaa olemaan jo sillä, että tämä on 3 kautta kalastettu, 2 kautta kalastettu, niin tämä ei enää niin kuin ihan uusimmassa terässä ole, mutta tätä nyt vielä voimaa löytyy. Siellä on kato tiirahakkuuttua keskellä, mä en tiedä mitä siellä on. Me ei olla tuossa syvän päällä käyty ollenkaan, mutta ei me nyt oikein mennäkään, koska niin kuin mä taas tykkään sillä tavalla, että tällään kevätaikaan niin se jikaaminen alle 6 metrin vedestä yleensä ne kalat löytää. Jos ei löydä, niin sit saa olla. No Ville Pöppönen kysyy, että onko jotain erikoista syytä, kun aina illas toimii oranssipohjaiset jikit, kuten porkkana. Monella järvellä toimii kyseinen väri. Se on, riippuu hyvin paljon sitä valosta ja sit sitä veden väristä. Täälläkin on toiminut monta kertaa tähän aikaan vuodesta yksi parhaista väreistä, on ollut pink. Näin on. Viime kesänä sellainen pinkki sinihileen katorin. Se oli alkukeväästä. Se oli alkukeväästä ihan pitelemätön, mutta sitten kun kutu oli ohi, niin sitten halusi isompaa haamua. Sitten sai ottaa pidempää jigiä, korkeampaa profiilia. Riippuu vähän sitä ravinnosta. No sitten täällä kysellään, että koska tulee haukivapoja myyntiin? Niiden pitäisi olla tulossa nyt Kiinasta Suomeen. Et se on se tieto, mikä meillä on. Mutta ne on kas... Tuo Kiinan koronatilanne on tänä keväänä ollut sellainen, ja ne koronasulut, että ne on 2 kuukautta myöhässä. Että kyllä näiden meidän vapojen kohdalla jonkunasteinen paha karma kyllä. Mutta nyt ahvenvapoja ja kuhavapoja onneksi tällä hetkellä saa, niitä on riittävästi tarjolla. Koko viime vuoden satsi. Ja vähän tämänkin vuoden jatkoja. Mä vaihdan itse asiassa nyt, mä kokeilen sitä pinkkiä, kun mä pääsin mainitsemaan siitä, että kun tää tuuli alkoi, niin kuha on olosuhdeherkkä kala. Se on tosi herkkä erilaisille muutoksille ja kaikille. Siinä vaiheessa kalastajakin kannattaa olla oikeasti herkkänä. Tuossa oli viime kevään ykköstykkejä, joka on ollut kyllä kieltämättä kuhalle tosi hyvä. Nyt pitäisi sitten näyttää silloin. Siis pinkki selkä, vähän läpinäkyvä, vähän sinistä hilettä, mutta ylipäänsä pinkit jikit, kohtuu pieni uintinen. Katsotaan sitä, että mitä ne siitä sanoo. Kun sä katot jigiä, niin mistä sä tiedät, minkä näköinen on pieni uintinen? Pieni mikä on pyrstö. Pieni pyrstö, lyhyt toi pyrstön matka ja sitten korkeampi profiili, niin se ei se pyrstö pääse liikuttamaan sitä kroppaa niin voimakkaasti. Eli niillä vinkeillä kauppaan sitten. Joo, mutta pyrkikää koivuittamaan. Mä oon aina sanonut jigeistä se, että kun ostatte jigeä, niin älkää ostako niitä aina ämpärillistä kerralla. Mielellään muutama testiin,
Sitten jos se miellyttää, sillä onnistuu, niin sitten käy ostaa vasten ämpärin, niin se, että hakee siitä sen värikarta. Kerralla sitä ei kannata ostaa. Kyllä nämä on ronkeleita ollut tänään, kyllä nämä kaverit. Oh. Sitten Sami Kivistö kysyy, onko periaatteellista merkitystä, käyttääkö hyrrää vai haspelia? No siis, mä oon itse ollut jigitouhuis haspelimiehiä, on meilläkin hyrräsettejä. Kyllä mä hyrrälläkin jigiä heitän, mutta siis moni väittää sen tuntuman olevan parempi siihen vieheeseen. Mä en tiedä, mä oon niin monta vuotta on kuitenkin haspelilla tullut ongittu, että en mä oikeastaan niinku... Niin ja sit jos ottaa huomioon sen huolettomuuden... Voi heittää olosuhteessa kuin olosuhteessa, suuntaan kuin suuntaan. Kyllähän noilla huippuhyrillä heittäminen on hienoa hommaa. Ne on herkkiä, heittää pieniäkin päitä. Mut sit vaan se, että jos ajatellaan niinku hyvää hyrrää jikikalastukseen, hyvä haspeli jikikalastukseen lähtee jo... Siis niin kuin oikein hyvä, niin lähtee satasella. Mutta sitten jos haluaa hyvän hyrrän jikikalastukseen, niin se on 2,5-3 kertaa pitää melkein se sijoittaa. Et ennen kuin saa hyvän hyrrän jikikalastukseen. Totta kai pystyy halvemmillakin kalastamaan, mutta se vaan, että niin kuin mietitään niitä tuotteita sinällään eri lailla. Et kun ajatellaan hyvän hyrrän jikikalastukseen, niin 5 gramman, 3 gramman päiden käyttö, niin se vaatii sitten kelat oikeasti herkkyyttä. Ei tämä niin kuin enää ei nyt pure, ei niin kuin ollenkaan. No sitten Marko Jaara kysyy, oletteko koskaan uittaneet kastematoa jigin koukussa uittaessa jigiä? En ole koskaan uittanut, mutta mato onkin uoja, on saatu lahnoja. Jigipa, oranssi jigipaino, maalattuja jigipaita aikoinaan, siihen iso kasiainen. Ne oli lahnalle uskomattoman tehokas. Lauri tuli hommattua körmyvapaa ja laitoin tuolloin Daivan Tatula sataseen siihen kiinni, niin todella hyvässä balanssissa ja yllätyin kuinka herkkä tuo kärki olikaan. Olen tykännyt ja ihan... Jigi ja Blade-hommia. Se körmy on ollut hyvä vapa, siis se onnistui hienosti. Ja se oli vielä se oikeastaan näistä kolmesta jigivapasta semmoinen, että sitä me ei päästy hirveästi edes testaan ennakkoon. Piti antaa niinku speksit vaan sinne ja sitten speksien mukaan tuli vapa, niin sitten sen mukaan kun päästiin kalastamaan, niin ihan pienillä muutoksilla saatiin sitten lopullinen tuote. Ville Pohjalainen kyselee, että voiko olla mahdollista, että kutukuhalla paikoin jo ohi. Kamalaa syöntiä tänään ja ihan laiheliinejä kaloja, eikä mätiä tai maitia ollut. Kyllä se on todennäköisesti silloin on kutenut siellä vesistössä. Sitten taas jossain päin ollut kamalaa syöntiä kuhalla lähellä kutualueita, niin, mutta mäti on vielä ihan kivikovaa eikä ole tullut edes ulos sieltä. Peratessahan sen näkee nopeasti. Mutta huolestuttavintahan on se sitten, jos hakataan niin kuin kutupatteja, niin sehän voi se syönti olla oikeasti sellaista, että joka heitolla tunnin verran saa sieltä patilta niitä kollikaloja. Mutta siinä on ihan biologinen syy, minkä takia sitä ei kannattaisi tehdä, koska siis kuhan biologiassa kolli jää vartioimaan kudun jälkeen mätiä. Eli se vartioi sitä omaa suvunjatkamistuodetta, minkä se on sen naaraan kanssa tehnyt. Ja sen jälkeen, jos se pyydetään pois sieltä, niin särkikalat on saman tien mädin kimpussa ja nap, sinne meni se kutu. Mutta näitähän on tapahtunut paljon, siis oikeasti niin kuin lihalaatikolla, kahdella lihalaatikolla, kolmella lihalaatikolla. Oliko se Pikkalassa vai missä aikanaan? Pikkalassa aikoina oli tämä lihalaatikkoralle. Sillä tuhottiin tyhjennetti... koko alue. Tyhjennettiin koko kutualue käytännössä. Että kyllä vapakalastaja pystyy tuhoa tekemään ihan siinä, missä pystyy muut. Hei, tämä ei ole nyt tämä työkalu täällä. Mä nyt kokeilen vielä, täytyy vähän hieroa. No olisiko se nyt sitten vaikka tuommoinen? Ei mä laita sitä kuollutta uintia nyt takaisin, mutta mulla on nyt sellaisella ruudulla, missä ei nyt todennäköisesti ole kalaakaan. Tämä on vähän tällaista tyhjän pyytämistä. No pitääkö nyt sit siirtyä sillä, että siirrytään tuulen mä otan mukana? Pari heittoa tässä ja sitten otetaan vähän ankkuria yleensä liuutellaan vähän tuulen mukana tuonne matalampaan. Selvä. Mä laitan tuon 7 nupin tuonne takaisin, vaikka se tuntuma ei siinä niin hyvä olekaan. Siellä kaloja näyttäisi 15 olevan. Vällärikuhiakin on tänään nähty paljon, että suhailee tuossa välivedessä, mutta ei ole nyt kohdekaloja, kun ruokakaloja haetaan. Niin. No sitten, syökö kuha yöllä? Mikä sopiva syvyys? Se riippuu tosi paljon päivästä ja lämmöstä niin. Ja muusta. Siis kuha on siitä jännä kala, että monta kertaa kun löydät ne kalat joltain tietyltä syvyysalueelta, niin voit melkein kiertää järven ympäri. Niin kovin usein on lähes samalla korolla se kala ympäri järveä.
Et kaikkein parastahan se on, kun se olisi siinä 4-5-6 metrin vedessä, niin se olisi tosi nopeata ja helppo ongittavaa. Ja sitten jos tulee niitä alamittaisia, niin ne pystyy huoletta päästään takaisin. Joo, se on muuten nyt ehkä semmoinen hyvä mainita, kun eräluvatkin on tuossa meillä kumppanina livessä. Eli toki muistakaa ne kalastuksenhoitomaksut, mutta nyt tänä vuonna on sitten ensimmäistä kertaa löytyy lain määräämän alamitan, kuhan alamitan lisäksi, niin muutamalta vesistöltä ylämitta. Kuortaneen järvi muun muassa. Kyllä, eli saa olla tarkkana, kun menee uusille vesille, että ei sitten napsi liian isoja kaloja. Ja muutenkin... Kalastusrajoitus.fi:stä löytyy. Kyllä. Ja monella rampilla, kun olette laskemassa venettä, niin osakaskunta on laittanut varsinkin semmoiset kuhapitoiset tunnetut kuhavesistöt, niin löytyy yleensä joku ohje. Ja monessa ohjeessa lukee, että alamitta suositus, 45 senttiä esimerkiksi, niin kuin tälläkin järvellä. Mm. Niin se tarkoittaa silloin sitä, että sinä voit ottaa lain mukaan sieltä 42-senttisen, 43-senttisen, 44-senttisenkin kuhan. Mutta kyllä siellä suosituksella yleensä jotkut perusteet on, minkä takia se on niin kuin olemassa. Niin sen takia me yritetään aina noudattaa sitä. Hyvillä kuhavesistöillä, missä on hyvä kuhakanta, 45 on oikeasti hyvä alamitta. Mutta on toki niitä vesistöjä, missä kanta on kääpiöitynyt tai se on liian tiheä. Niin se alamitta saisi olla sitä... Silloin kannattaisi ottaa niitä 4-2 sieltä mieluummin kuin 4-5 tai 50. Onhan meillä järviä, jossa on niin kuin alamitta 37 senttiäkin. Meidän ELY-keskukselta haettu poikkeuslupa. Joo, kyllä. Eli Kyrösjärvi esimerkiksi, mutta kyllä. Oliko se vain ammattikalasta vai oliko se myös vapakalasta? Ei, mun mielestä se oli vapakalasta. Mä en ole Kyrösjärvellä itse käynyt kuhaa heittää, niin sitä ei ole tiedossa. Oot se kertaalleen, mutta siitä on aika monta vuotta. Mutta siitä on pitkä aika. Mm. Joni Juhani, onko kesällä tulossa videoita taas viikon jigistä? Joo, viikon viehe jatkuu nyt tehdään. Vähän eri konseptilla tosin, että meillä tulee vähän vähemmän niitä. Meillä on niin paljon tuossa kesällä häpsinkiä, niin me tehdään nyt itse asiassa videoina. Niin me saadaan vähän parempaa uittovideoa teille, niistä vähän vedealta kuva ja muuta. Niin ne tulee tänä vuonna videoina ja tulee muutamia kyllä. Timo Kilpiniemi kyselee, minkä väristä vettä on nyt järvellä. Toi on tuommoista humus. Ei se oikeastaan humusta, tämä on ruskeeta. No, ruskeeta vettä. Mm. Tämä on vähän jännän värinen vesi, tällaista ihan saman väristä vettä ei ole kyllä hirveän monessa järvessä. Tällä järvellä ei ole ylämittaa. Ei ole. Täällä on suositus kylläkin, mutta ei ole sillä niin, että kyllä se me yritetään niitä pitää, se 60 senttiä on meillä se ylämitta. Sen jälkeen se kalan käsittely muuttuu vähän niin kuin ikäväksikin jo, että... Otahan sitä ankkuria ylös, valutellaan vähän tuonne alaspäin. Tämä on ihan mykkää tästä tämä tontti. Nyt pikkusen tuohon matalampaan. Ja sitä tuulikin näytti, että tämä rupeaa taas vähän tyyntyä. Joo, Ismo Viitaaho on kärsinyt huonokärkisistä ahvenvavoista, aapovavoista. Kaksi vapaa molemmista kärjet sököt, mistä voisi saada uusia kärkiosia? Se onkin mielenkiintoista. Tuon pitäisi kyllä, meillä ei ole nyt yhtään aapoa tässä, mutta me viime viikon livessä, kun mä näytin sen, vai toissa viikolla. Se on niin vahvistettu se kärki, että siitä täytyy olla sitten joku valmistusvika. Niin, tai sitten jos se on tai sitten jos se on vain tuosta kuljettu logistiikassa kolahtanut, niin se niin. Voi olla jo. Kannattaa kysyä tuota Beitsi-huollosta, eli Beits.fi, ja sieltä löytyy taku ja huolto, niin sieltä voi kysellä kärkiosia. Mun mielestä tuli erillisiä kärkiä. Joo. Mutta se ei ole kyllä kovin herkkä hajoumaan. Ei. Siinä mielessä. Mutta ei se sieltä kannattaa ehdottomasti kysyä sieltä varaosia, jos tarvii, niin sieltä varmasti voisi saadakin. Se on niin kuin jotakin siirtynyt, tuossa 20 metriä tuolla sivummalla, mutta pitäisikö meidän vähän, mä autan pikkasen perätuupparilla. Vähän auton koneella meitä. Pakitetaan. Onko ne siis syvemmässä nyt vai matalammassa? Matalammassa näyttäisi olevan. On niin kuin, en mä tiedä, siis tuosta me löydettiin eka ruutu, missä oli hyvin kuha, niin oli 5,5 metriä vettä. Mitäs nyt on? Tässä oli 5,6 on nyt. Okei. Toka ruutu, mistä löydettiin kuha, niin siinä oli vähän vajaa 5. Katsotaan nyt, löytyykö tuolta. Joo, mä luulen, että se matalampi kuulostaa paremmin. Mennään pakittamalla. Soutuvene on sitä kiva, että sitä voidaan molemmin puolin ja perä ei roiski yli.
Tuossa oli tuossa kärjessäkin oli pari tosi nättiä kalaa, mutta ne oli vain kaksi ainoata, niin ei niitä viitti käydä onkin. Ne oli varmaan 60. Joo, ja niistä ei ole kyllä ruoan kannalta kauheasti iloa, kun ne varmaan tulisi päästettyä pois. On sitä jo, mutta pohjalinjasta harvoin, todella harvoin tulee isoja kuhia. On niitä poikkeuksia, tulee ajoittaa, jotkut on saanut todellakin komentaa. Ollaan mekin saatu joku 70. No 75 senttisen, kun sain viime vuonna, oli suurin pohjallinen kala. Niin, oot säkin saanut 68, kun sä sait se viime voi vuonna. Olla joo, mutta että harvinaistahan se on. Ei ne isot ei viihdy, kyllä se on niin kuin se kuha tykkää lähteä aika nopeasti siihen väliveteen saalista, kun se kasvaa isoksi. Täällä ihan kamalasti kyllä kaloja nyt näy. Yritetään pitää tuo meidän yksi kaveri tuo haavissa vielä tyytyväisenä. Ei viitti, jos haavia käyttää sumpuna, niin jos siirtymiä ei kannata kauheasti tehdä, että se ei sille kalalle ihan hyvä, että melkein kannattaa mieluummin. Äärihitaasti. Äärihitaasti tai sitten papittaa sen kalan, niin sitten pääsee siitä murheesta. Nyt on jotain elämää. No sitten, ahaa, eli täällä kysellään, että missä messut. Eli aloitetaan siitä, että ensi viikonloppuna me ollaan Vesille näyttelys Kokkolassa lauantai ja sunnuntai, eli tervetuloa sinne, mikäli haluatte tutustua Nordsilver-veneeseen. Se on siellä näytillä nyt ensimmäistä kertaa, ja sitten on jonkun verran Kalastajan kanavan tuotteita, ja totta kai voi kysellä meiltä kaiken näköistä. No lähinnä varmaan se jutustelu niin, ja näkeminen on, ihmisten kanssa on kaikkein tärkeintä. Kyllä. Totta kai ostaakin saa, ei sitä estetä, mutta se ei ole se pääasia. Ei. Kyllä messulla niin kuin ihmisten kohtaaminen on tärkeämpi. Erämessut on sitten Riksussa. Niin, ne on sitten 9-12 päivä 6. Ja sinne pitäisi saada meidän kirjakin siis pellolle sitä. Joo, eli Riihimäki on sitten se osoite erämessujen osalta. Vaihdetaan tuolta paikkaa tänne ja heitetään heti sinne. No niin. Simo Alatalo, messulla nähdään. Hienoa Simo, siellä nähdään joo. Sitten pistä banaanin keltainen lapiopyrstö alkaa napsua. Tässä on käytetty keltavalkosta ja kaikkea muuta, ei tullut kuin tärppäjä. Nuo kuolleen uunin jikit on tänään ollut kyllä ainoat, millä on jotain ylös saatu ja mitkä on niin kuin kunnolla käynyt nassauttaan tässä. No niin, Jyrki Tuomenoja, oho, rautavesi Sastamala. Teillekin tuttu paikka. Näkyy alamitta olevan poikkeuksellisesti 40 senttiä. Sitten hei, mä muistutan semmosesta, että jos katsoo jotain osakaskunnan vanhoja sivuja, niin ne saattaa myös olla jopa väärillä tiedoilla. Saatetaan puhua lääninluvista tai jostain. Kalastusrajoitus.fi. Joo, niin sieltä löytyy nyt sitten reaaliaikainen tieto. Ja sit jos tarvii moottoria, vesiliikennerajoituksia katsoo, niin Väylävirasto. Kyllä. Siellä on ihan vesiliikennerajoitukset. Esimerkiksi tämä järvi on semmoinen, missä ei saa perämoottoria käyttää. Kyllä. Tai sähkökonetta saa, mutta polttomoottorikäyttöinen perämoottori on kielletty. No sitten Maukka Maukkanen meinaa testata tänä kesänä, jos perholla saisi kuhaa välivedestä tai pinnasta. Se onkin mielenkiintoinen kokeilu. Se on kyllä mielenkiintoinen kokeilu. Kyllä mä tiedän, että jotkut on perholla heittänyt kuhaa, mutta kyllä se, varmaan niin kuin elintapojensa mukaan, niin varmasti näistä meidän valkolihasta petokaloista vaikea. No sitten Jaakko Salminen, mitä seuraa, jos kalastaa ilman lupaa? Itsellä on tosi lupa-asiat kunnossa. Käytännössä kalastuksen valvoja tekee näyttömääräyksen poliisille, ja jos ei ole sit sitä lupaa sillä, että se olisi jäänyt vaikka kotiin tai jonnekin, niin sitten käytännössä tutkintapyyntö ja siitä tulee sitten sakot siitä saa ja sitten jos rajavartiosto pysäyttää tai erätarkastaja pysäyttää tai poliisi pysäyttää, ne sakottaa suoraan siellä vesillä. Kyllä. Ja se oli muistaakseni niin 100 euroa taisi olla sakko. Joo. Ja sitten jos se toistuu ja sitten niin kuin rupeaa olemaan haitaksi asti ja tekee kiusaa ja kalastaa luvattomilla alueilla, niin se on sitten pahimmillaan vehkeiden menetys valtiolle. Liikaa saanut ulkoilmaa tänään. No nyt sitten on paha, mä mennä vastaan, niin sut lähtee kuulokkeet. No sittenhän lähtee.
Todler, paljonko tuossa on vettä, nimittäin kun heiton päälle heti lukitsee Kelan eikä anna siiman liukua vapaana, kun silloin siivi ihan, silloin on ihan pohjassa. Oikeasti syy, minkä takia se tehdään. Mä en ikinä en vapaalla Kelalla laske siimaa veteen, koska monta kertaa tulee vajoitusvaiheessa tärppi. Ja sä et edes näe sitä siinä vaiheessa, jos vapaalla puolella vajoittaa. Mä en olisi varmaan saanut tuota kyseistä kuhaa. Et varmasti olisi. Eli ihan perusperiaate on se, että heti sanka kiinni, vaikka se menee, lyhenee hieman se heiton pituus. Ja vaikka se vähän hidastuu se homma, mutta se tuntuma siihen vieheeseen säilyy koko aika. Eli se vajoitushetkikin on jatkuvasti tuntuma vieheeseen. Se on se syy, minkä takia laitetaan sanka kiinni aina sen heiton jälkeen. Siitä jos tarvii saada niin kuin vähän nopeammin vajomaan, niin sitten syötetään vielomin siimaa sille. Hyräkkälalahan voi tehdä sen, että pitää peukaloa puolella. Laskee pieniä nykäsyjä ulos sieltä siimaa. Mutta siis lähtökohta on vaan se, että haluaa säilyttää tuntuman vieheeseen koko uiton ajan, kun se on vedessä. Ei ole mennä yksi eikä kaksi kertaa käynyt se, että ekaan vajoitukseen se kuha tulee jo vastaan ja lyö jo metri irti pohjasta vieheeseen välillä. Nämä kuhat ei lyö mihinkään. Ei vaan. Sun käsiala ja Oi! Noniin. Siellä käytti. Ihan niin, tossa. Eli veneen vierellä. Jälleen tosta kerran. Nousi ylös perässä. Just näin. Viimeinen nosto. Aina pitää muistaa. Rups. Pyrstössä käytiin vähän maista. Joo. No sitten Sami Luodemäki, lasketaanko kaasu perämoottori noihin perämoottorin rajoituksiin? Ei vain mitään hajuakaan. Mä en ole tavannut kaasuperämoottoria koskaan. Tietysti jos itse hyppää veteen ja sattuu kaasuutumaan, niin siinä voi tulla kaasuperämoottori. Mä uskon, että siinä korkeastaan haitataan niin kuin luonnon ympäristön mukavuutta naapureilla ja muilla. Mutta. Sanoa se Eddie Murphykin leffassa, että Poreallas. Pienenä sain vaan Porealtaan, kun pieräsin kylpyammeessa. No just, joo. Kylläpä on jutut. Se meni nyt taas pieruhuumoria. Kyllä. Joo. Juuso Tikkanen kertoi, että Pohjois-Savon sirppipyrstö on ollut ylivoimaisesti paras tänä keväänä. Sirpit on oikein hyviä kuhalle. Meillä ei taida olla yhtään sirppejä. No mä itse asiassa just totesin kanssa tossa, että missä ne mun kevätkuhajikit on, eli Ei ne ollut siinä, Jyri. Älä eikö, selitä. Missä taulussa ne oli? Mm-hmm. Liikaa jikitauluja. Juuri näin. Vedenlämmöt oli 13 paikkeilla. 13.3. Ne oli 13.8, mutta heti kun alkoi vähäkä tuuleen, yllättäen tippuu puoli astetta. Mm. Se on tosi ohut tuo lämmin vesikerros tuossa pinnalla. Julius Talalla kyselee, tuutteko ensi kesänä Northern Fishing Gamesin Taipalsaaren leirille. Tullaan kuvaamaan yhdeksi päiväksi. Joo, me ollaan joka leirillä ollaan mukana yksi päivä. Evidson, kuha kävi kurkkimassa Päijät-Hämeessä eilen useamman kerran, mutta ei tärpännyt. Värivalikoimaa vaihdettu ja koko ajan samoin katsomassa kävi, mutta ei syönyt. Se on vähän vaikea tällä hetkellä. Tämä on hajan kuva. Nyt mä vähän hieron. Mä laitan nyt edelleen takaisin tuohon. Itse asiassa pitäisikö kokeilla nyt tosi pieni uintista sirppiä. Otetaan tuolta. Mikä on nyt sitten se? Swim Impact, mutta mulla on nyt kamalan kokoisella päillä noin kaikki. No se joudut vaihtaa. Ai niin, mutta se ei ole kyllä kauhean hyvä. Tästä ei viitti paita vaihtaa. Ei. On sielläkin entisiä jike. Joo, se tossa on näitä. Mä otan nyt jengillä. Tuossa on vitonen. Tuo on vähän pieni, mutta vajoitellaan pidempään. Se on tommonen tosi pehmeä, venyvä sorttinen, mutta tälle ei kyllä. No ei tässä mikään kiire on valmiissa maailmassa. Tiputellaan, otetaan pari heittoa, vajoitellaan pitkä. Swim Impact näkyy nyt tuossa kuvassa, niin tuossa aika keskellä se on tuommoinen matomainen. Tuollainen haitarimallinen. No joo, sielläkin on sitä. Näytä siitä niitä isompia siinä vasemmalla. Isompia niin. Impakteja tuossa. No on sitten kulun jälkeen ollut hyviä tuommoinen vähän kookkala. Ne näkyy siellä. Ne näkyy siellä, sä zoomasit. Niin. Selvä. Zoomaile sitten. Mä zoomailen, joo. Mutta se on tosi pehmeetä, eli se herkkä katkeamaan. Niin, ei ole kauhean kiitollinen. Äärimmäisen pyytävä. Niin. Passiiviselle kalalle noita on moni käyttää. Käytetään niitäkin ahvenellekin oikein hyvä, kun se on niin pehmeetä. Vaikka se on pitkä jigi, niin se taipuu niin helposti sinne ahvenen suuhun, että siinä ei ole niin kuin kala ei tunne mitään vastusta. Sitten hei, muikkarina nyt tähän kalan käsittelyaspektiin. Soiko joku puhelin? Kuulostaa ihan siltä.
Se, että nyt rupeaa olemaan sellaiset säät, että kalan saa pilaantumaan jo näillä säillä, jos ei ole kylmälaukkua. Eli nyt pitäisi ruveta kuskaa haavissa sitä. Voi pitää elossa sitä jonkun aikaa. Niin. Sitten kun lähdetään siirtymään tai mennään pois, pappia päähän, lutku poikki, antaa pistää se haaviin verestymään ja sitten heti haavista suoraan kylmälaukku ja kylmää päälle. Mm. Et se on se kuvio. Et aika moni yhä edelleen kulkee ilman kylmälaukkuu mukana, mutta se on, kun kala on herkästi pilaantuva elintarvike, niin käytännössä yli 3 asteen lämpötiloissa niin pitäisi olla se kylmälaukku jo mukana. Et se nyt... on tuollainen pieni näppärä kylmälaukku, on erittäin hyvä. Sinne mahtuu niin. Tuommoiseenkin. Koko toinen 30 litraa vai 30 litraa, tuollainen. Niin toinen mahtuu hyvin. Esimerkiksi kuhan pyynnissä niin 4-5 kuhaa mahtuu kuski sinne ja kylmäkallet päälle. Ja... kyllä. Sitten voi fileoida. Ei tämä aiheuta yhtään enempää. Eikö se nyt aiheuta mitään? Oi, no just pääsi sanomasta. Just näin, taas toistamisen. Rupesin kääntämään päätäni taas ja katsoa, mitä sä teet. No mä yritin ottaa vaan kännykkää käteen. Ja mä katsoin, että rupesit ihan omaa. Laita punainen jigi. Tämä on se niin sanottu kipparitärppi. Kyllä. Tehdään jotain, selitetään, käännetään rattia, lopetetaan, sitten käännetään, otetaan vavasta kiinni paamaan. Kyllä. No sitten pyydästä. Jaakko Salminen kysyy, että mitä eroa on pelastusliiveillä ja veneilyliiveillä? No veneilyliivit on usein kelluntaliivejä. Eli ne vaatii uimataidon, jotta kyllä. Ne toimii. Ja sitten taas pelastusliivit pitää pinnalla, vaikka ei osaisi edes uida. Ja ne kääntää myös oikein kääntää päin. Kääntää myös oikein päin tajuttomuustilanteessa. Mm. Nyt meillä ei ole liivejä päällä, nyt on kuivapuvut päällä vielä. Rupee kyllä olemaan viimeisiä reissuja, kun on kuivapuvut päällä, koska näissä on aika kuuma, vaikka alla ei ole muuta kuin kerrasta. Kyllä. Sitten syksyllä taas. Joo, ja kyllä ne on tuollaisia nopeita, ihan olemattomia. Yhtäkkiä mä ilmestyn tähän, napsasen. Ja sitten kun sä nukut, niin kuin äsken nukuin, niin sitten se on siinä. Pääsi äs käsi. Niin, Arto Kannisto kertoo, tai kysyy hyvän kysymyksen, että minkä väriset jigit on parhaat kuhalle? Riippuu niin paljon vesistöstä. Juh. Ja myös vuoden ajasta, että kyllä. Mä ainakin niin kuin alkuvuodesta käytän pinkkiä, mitä mä en muuten käytä koskaan. Siis jos ajatellaan sellaisia kuhajikivärejä, joita ilman ei niin kuin kuhaa kannata lähteä niin. Jikaamaan, niin valkoinen, hilevalkoinen, joku vaaleet värit, sitten valkoisia eri värisillä selillä, jotain vihertävää, sinertävää. Niin, että valkoinen maha ja, niin. sitten jotain kyllä. Just ärsyväriä, fluorikeltaista, fluoripinkkiä, siellä ne melkein onkin. Mm. Sitten vihertävä kulta on satunnaisesti kanssa hyvä. No siis yksi parhaita kuhajikivärejä kautta, yleisvärejä varsinkin koko vuoden, syksyllä erityisesti. Toimii tosi monessa vesistössä. Et siinä meidän esimerkiksi jigilajitelmassa, mikä on Tokmanilla myynnissä, niin siinähän sit on moni sanonut just sitä vihreä kullasta, että se on ollut tosi toimiva. Ja se on ihan semmoinen, voisi sanoa, että aivan perusvärejä kuhan kalastajalle. Kyllä. Itse Labaniossa on ollut se kova. Olisikohan tuossa ainakin jossakin oli hyvin lähellä. Tuossa on nyt ainakin sen tyyppin. No sitten ei toi on nyt, toi on tänään eri. Mikä jigi on ollut paras? No tuossa on pari eri kuolleen uinnin jigiä, mitkä on toiminut parhaiten. Ne on semmosia valkoisia vatsasta ja selästä olivivihreitä. Tuolla sä sait. Katsotaan sadaksi näkyviä. Näkyy, eli hailakka olivi. Tällainen kuoreen värinen oikeastaan. Ja kuolleen on niin jiki V-pyrstö. Laitan kohta takaisin sen sinne. Ei täällä tule yhtään mitään. Tärpin sain. Selvä. Se on sitten semmoista. Tykkääkö kuha enemmän superpanjosta vai vihasesta? Vihasesta niin kuhalle on, no ruffelaa saatu ihan hyvinkin kuhia, ihan hyvin jäkin kuhia. Niin ja sehän nyt oli se, minkä mä sain ton ekan, niin sehän oli... Ei ollut, kun se oli realisti käspeitsi. Joo, se oli samankaltainen, joo se oli tossa. Joo. Ollaan me saatu vihasella. Saankohan mä näkyviin? Anne-Maritilla on muuten kuha enkka on vihasella, ruffella. Oh. Joo, eli Angry Birdseillä, Angry Luresilla. Se oli
Ei se ollut nyt ihan tämmönen, mutta se oli. Ota nyt vähän tuonne paluun jälkiä tuonne vielä sipasi ja sitten. Se oli tämän kaltainen, ei mutta ollut, ei tämä, mutta tämän kaltainen. Ruffe on lyhyempi. Niin on, mutta tämän kaltainen. Juu, eli ahvenen näköinen. Mitäs nyt tapahtui? Tapahtui jotain outoa, en tiedä. Very weird. Mistä se siima menee? No ilman kos. Kiertyi. Tuuli kiertyi teki tuolta ympäri. Tepposet. No sit Matias M., onko kuivapuvut riittävä turvavaruste, eli korvaako pelastusliivien, paukkuliivien lain puitteissa? Ei toki käännä ympäri niin kuin paukkuliivit, mutta kelluttaahan nuo hyvin, kyllä. Joo, ei tämän kanssa sukeltaan pysty, se on ihan selvä juttu. Ja tosi vaikea on kääntyä edes mahalleen, edes tajuttomuustilanteessa. Että kyllä tämäkin niin kuin melkein väkisin ollaan selällään siellä vedessä, mutta se vaan, että jos ei sinä sitten pysty tekemään uimaliikkeitä tai polskimaan, niin äkkiä sinä ollaan sillä, että sen enää menee siihen veden alle, se jää kelluttaan siihen kalvoon. Että kyllähän tietysti äärimmäinen turva olisi siinä vaiheessa, kun olisi kuivapuku ja paukkuliivit päällä. Kyllä. No sitten Jaakko Salminen tarkentaa vielä luvista, että jos toisella veneessä on lupa ja toiselle ei, niin luvaton ei saa koskea kalastusvälineisiin. No näin se käytännössä näin se on. Menee. No mutta siis soutaja esimerkiksi, veneen soutaja voi olla ilman lupia. Voi olla, tai kippari, jos lähdetään niin uistelemaan, niin voi kippari olla ilman lupia. Mutta hän ei sitten koske vapaihin. Hän ei voi kalastaa, ei voisi osallistua kalastustilanteeseen. Mutta eiköhän se kaikki, jotka sitten uistelevat. Tietysti jos vaimo lähtee kippariksi isän, eikä halua kalastaa, niin se on vaihtoehto. Tai sitten jos vaimo kalastaa, niin isäntä lähtee kippariksi eikä halua kalastaa, niin voi ajaa venettä. Ei tämä kyllä, tämä ei nyt pois. Otetaan vielä, tehdään semmoinen liike, että otetaan vielä se ankkuri kerran ylös. Ja ollaan nyt 6 metrin vedessä, niin vajotellaan tuohon 4,5 metriä. Tässä on kaloja, mutta nämä ei tee mitään. Elmeri Uusitalo kyselee paljon veden lämpötilaa, jokohan kuhan kutu käynnissä keskisessä Suomessa. En usko, että on keskisessä Suomessa käynnissä vielä. Varmaan on vielä vähän liian kylmä. Täällä on 13 astetta. Täällä rupeaa olemaan paikoja jo käynnissä, niin. Mutta se edellinen järvi, missä oltiin, niin siellä oli kyllä just vasta niin kuin kutu käynnistymässä isossa mittakaavoissa. Mä nostan nyt, me ajaan venettäni isolla mittakaavalla, että kyllä se niin kuin näillä näppäimillä etelässä. Ja vesistöistä riippuen vahvasti, toki. Koska se on, että mitä pienempi, tummempi järvi on, niin sitä nopeammin vedet lämpenee. Joo, ei noin. Kyllä nämä kaverit ei ole. Manuaaliankkuri äheltää. Manuaaliankkuri siellä äheltää. Se mitä ähellä rauhassa. Mennään nyt tuohon 4,5 metrin, 5 metrin vedelle. Katsotaan siitä. No niin, katsotaanpas, onko Facebookissa kukaan kysynyt mitään. Tähän tää kyllä voi veljet. Tää niin kuin rupeaa haiseen kesältä. Ainoa mikä tässä kesässä on ihanaa, niin tuolla rannassa on paljon hyönteisiä. Ne tulee ihan korvia ja sieraimia. Ihan törkeä määrä. Siis aivan posketon määrä. No suone häiritsee mua ei nyt niinkään. Että. No joo. Jussi Väänänen oli kysynyt, onko yritys pohjalinjasta vai välivedestä vain tänään ruokakalaa joo, pohjalinjasta? Yksi on vasta saatu tää perheen nälkäiseksi. Jos ei onnistuta toista. Tai siis ollaan me 3 saatu, mutta 2 oli. 2 oli 42 senttisiä. Niin. Ne on tällä järvellä alamittasuositus 45. Niin. Ne meni takas kasvaa. Ne meni takaisin, joo. Markku Westerinen kysyy, että ollaanko Paltamos kesällä. Ei ole suunnitelmissa nytten. Ei ole kuhakuukku, ei ole tänä vuonna. Ei ole ainakaan puhuttu järjestäjien kanssa, että oltaisiin tulossa. Monessa muussa kyllä ollaan tänä kesänä joo, mukana. Et viehekalastuksen SM-kilpailut Vaasassa, niin sinne heti tullaan. Heti erämessujen jälkeen lähdetään Vaasaan ja sitten sen jälkeen ollaan NFG:ssä. Ja sitten välissä ollaan Savossa ja Northern Fishing Games. Joo, välissä ollaan Savossa ja ollaan kuvausjuttuja on paljon. Oh. Ja suurta kalastuskesää, eli suurin ahvenkesän jälkeisiä, niin sitä touhutaan kanssa.
Mihin meidän kunnarit hävis? Ne meni matalaan. Ei ne mennyt matalaan. Ei täällä, täällä ei ole mitään. Pitäisikö sun yrittää tuohon kärkeen? Tää? Tuohon kärkeen lähemmäs. Täytyy katsoa. Mä katson kohta. Mä nyt vähän tutkin. Selvä. Tässä nyt on tietysti, kun ajetaan hitaalla kierroksella, kun meillä on tuo kuha vielä tuo haavissa, niin ei viitä taas sitäkään kiusata äänettömästi. Täällä mä oon nyt varmaan 20 kertaa jo sanonut sen, että veden lämmöt on 13 astetta, mutta sanotaan vieläkin, että veden lämmöt on 13 astetta, kun kysytään. Joo, vähän rapiat. Niin. Muita kalastajia ei ottaa nyt tänään näkyy. Tuossa oli kajakilaporukkaa oli tuossa kylläkin. Ja... Täältä löytyy koppakuoriaisia pohjasta muutama. No nyt me ollaan 4 metrissä. Ollaan. Ollaan vähän reilussa, 5 metrissä. Tiputa siihen, tuossa oli pari kuhaa, toi voi toinen olla ihan ruokakokoinen. Sattuu sormeen jo tää ankkuriköysi. Tuosta niinku 2D-luotaimestakin pystyy aika paljon päättelemään sitä kalan kokoakin on vähän se, että... Mitäs muuta te olette kysynyt? No vastataan, mitä he ovat kysyneet. Joo. Oletteko koskaan käyneet Tuusulan järvellä kalassa? Onko mitään vinkkejä sinne? Viimeisen kerran taisi olla vuonna 1999 tai 2000, kun olen käynyt. Mä en ole ikinä käynyt. Vaikka mä oon asunut melkein niin rannassa. Mä oon ihan rannassa asunut, niin mä en ole ikinä käynyt. Aattele. Se on tää. Se on ollut liian lähellä. Just näin. Se on vähän niin kuin mekin asuttiin Keravanjoen varressa pitkän aikaa. Mä en koskaan käynyt Keravanjoella kalassa. No mä kävin Roopen kanssa. Sä kävit Roopen kanssa. Oli niin. Mun lasten kanssa mato-ongella silloin joskus. Joo. Mutta... No sitten Mitäs vielä? Huuhailija kyselee. Oon yrittänyt löytää sitä kuhaa läheltä. Niitä kutualueita, mutta tähän mennessä siellä on vaan pientä alamittaista. Missä isot kuhat on keväällä ja onko niitä niillä eri kutuaika kuin pienemmillä? Se iso kuha on monta kertaa keväällä heti jäiden lähden jälkeen, niin viihtyy välivedessä ja lämpöisemmissä vesikerroksissa. Sitten se käy kudulla ja sitten se häipyy sieltä. Ja oikeastaan niin kuin välivedestä jigaaminen on aika haastavaa tuollain noin niin kuin sokkona heittämällä. Oo, se on täsmäkalastusta. Nyt sekin kausi alkaa olemaan paketissa tältä vuodelta. Et ensi keväänä sitten taas, mutta se nyt ei ole meidän kalastusrepertuaaria ihan puhtaimmillaan. Et totta kai ollaan päästy mukaan osaavien ihmisten kanssa, mutta itse ei ole kyllä kyseistä lajia paljonkaan harrastettu. Se on sillä, että jos sattuu eteen. Kyllä se on mennä monta kertaa sitten, kun se on oikeasti aktiivista se kala kudun jälkeen. Ja kun editään niitä kaloja, jos vesistössä on isoja kuhia, niin kyllä niitä tulee vastaan väkisinkin. Mm, kyllä. No sitten, otatteko kutuaikana kuhia ruokakalaksi? Onko kuhan lihan laadussa vaihtelu ajankohdan mukaan? Siis onhan ne laihempia ne kalat, fileet. Joo. Mutta ei me suoranaisesti niinku kudulta kaloja oteta. Että ne on kuteneita pääsääntöisesti silloin tai ennen kutua, mitä otetaan. Mutta kuha ei ole sillain. Ahvenet on esimerkiksi joissain vesistöissä talven jälkeen, niin todella läpinäkyviä ne fileet. Ei niitä viitti edes pyytää. Mutta siitä taas aika nopeasti rupeaa keräämään liha-aluiden ympärille. Mutta se ei ole joka paikassa. Osissa vesistöissä ahven on todella hyvä voimassa talvenkin jälkeen. No sitten... Eduardo da Silli kysyy, että missä hyvinkään parhaat lahnavedet? Vaikeeta sanoa. Nyt kyllä mä luulen, että kannattaisi mennä Sillin varmaan seikkailemaan tuonne Ridasjärvelle. Siellä on paljon lahnoja, että sinne kannattaa lähteä seikkailemaan. Se vaan kasvaa vähän niin kuin rehevöinty umpeen kesäaikaan, mutta joutuu vedellä lahnaongelle. Siellä on meinaa melkoisia lahnamattoja. En ole Ritasella vaan käynyt itse kesäkalassa. Täällä on Vaska Janne kanssa vuosia sitten, vaikka meillä on soutuvenekin siellä rannalla. Niin. Kerran on tainnut käyttää sitä 10 vuoden aikana, kun se on siellä ollut. Just näin. No sitten kaivataan vielä, miten kannattaisi ratkaista akun sijoitus, jos soutuveneeseen laatikon, kun pitäisi soutuveneprojekti aloittaa huomenna, niin onko akkukotelo paras? Kyllä se kannattaa rakentaa semmoinen akkukotelo, missä on sitten luotain päällä. Tai sitten jos tarkoittaa perämoottorille akkua, niin sitten akkukotelo johonkin sellaiseen paikkaan, missä on vähiten tiellä. Että joku keskipenki eteen tai sillä, että... Se ei häiritse kalastusta ja liikkumista veneessä. Luotain ei isoja akkuja tarvitse siis ostaa
kohtuu pienenkin akun, niin, tai riippuu tietysti minkälainen setup on, että jos siellä on useampi ruutu ja muuta, niin on yksi ruutu on, niin 3/5 akulla mennään 1,5 päivää, 2 päivää tuolla yhdellä ruudulla, kun ei mitään muuta ole siinä. No niin, kerrotaan vielä se, että erämessut on siis 9.–12.6. Riihimäellä. Ja me olemme siis siellä isolla osastolla, tervetuloa. Ja jos satutte olemaan Kokkolan suunnalla, niin sinne olemme menossa ensi viikonloppuna lauantai-sunnuntai vesille näyttelyyn. Eli nähdäänkin siellä. No sitten Eija Tamminen kyselee, että muuttuuko kuha ulkoisesti kutuaikaan, esim. Väri tai jotain muita merkkejä? Ei muuta kuin paisuu. No mä tilastissa paisuu, kollikuhat riutuu ja niin. Ei ne oikeastaan muutu millään tavalla. Se on, kuhan värityspigmentti riippuu niin paljon vesistöstä. Sameissa merivesissä se kuha on todella vaaleita ja sitten taas kirkkaammissa vesistöissä, jossain Saimaan alueella tai vähän tummissa vesissä, niin se on lähes mustaa voi olla. En mene tästä saada yhtikäs mitään. Tuossakin menee koko ajan on mökkeröitä, mutta ei vaan, nyt ei osaa. Eero Järvinen kyselee hyvä kysymyksen. Mihin on jäänyt rauhoitukset kuhan kutuaikaan ja miksi ne oli, jos niitä ei tarvittukaan? Aikoinaan niitä tarvittiin. Nyt menee pahasti tuonne ohi, että jankkurikäyteen ei jäänyt. Hyvä, sain seivattua. Siis aikoinaan oli ja niitä tulkittiin, että niitä tarvittiin. Kuha voi pitkän aikaa monessa vesistössä tosi huonosti. Mutta nämä lämpimät kesät, sitten hoitoistutukset, mitä on paljon tehty, niin ne on parantanut kuhakantaa huomattavasti. Ja monessa vesistössä on parantunut jo vähän liikaakin. Nyt tarvitsee keksiä jotain ihan muuta. Mä tarvitsen laittaa kelluven jiksun sinne. Laita kelluven jiksun. Tuolta vähän värittynyt. Otetaan sitä keltavalkosta, mihin mä sain muutaman kontaktin silloin alkuun. Vielä kun mun ääni kuuluu. Joo, kui? Hyvä. Eikö toi mikki? Nojasin tohon mikkiin vaan äsken. Mä ajattelin, että allergia iskee päälle. Ei. Kyllä se allergiakin valitettavasti on jo päällä. Se ei iske päälle. Mutta siis se oli kuhalla pitkää kuturauhoitus. Sillä että päästi kuhan kalastus alkoi käytännössä vasta heinäkuun ensimmäinen päivä. Mutta onhan monella vesistöllä kuhan strategiset tärkeimmät lisääntymispaikat on rauhoitettu. Etelä-Suomessa on monia järviä, joissa on tietyt kutupatit rauhoitettu kokonaan. No sitten otatteko ruokakalaksi mätilastissa olevia kuhia? Ei ole tainnut olla ensimmäistäkään viime keväänä ainakaan ja ei ole toikaan. No siis... Jos kuolee käsiin, esimerkiksi otetaan totta kai. Mm. Ja kyllä me nyt tavoitetilassa ruokapöytään otetaan, niin osalla saattaa olla mädit mahassa, osalla ei. Että monta kertaa se kalastus alkaa sillä kudun taitteessa, että osa on kutenutta, osa on vielä kudulla. Eihän ne siellä yhtä aikaa kaikki käy. Että siellä voi olla joukossa tulla kutematonta kalaa ja kutenutta kalaa. Jarkko Henriksson sanoi, että merialueilla on paikoin kesäkuun rauhoitusaika Kutulahdilla. Joo, Kutulahdilla on ja sitten on kutupateillaan, sisävesillä on monella järvellä. Tunnetulla Kuhajärvellä niin tietyt alueet on rauhoitettu. No sitten, miten kaimo paistaa ahven, hauki tai kuhat pannulla tai muurikalla? Leivitätkö vai ihan voissa? Kaikkein paras, mistä mä itse eniten tykkään, niin on ihan vaan niin kuin voi öljy seoksessa ja pikkusen mustapippuria myllystä ja suolaa päälle. Joo, meillä itse asiassa jopa teini on ilmoittanut, että ei kiitos leivityksiä, että kala kalana. Kyllähän leivitettykin ihan hyvä on, ei se sitä kato, mutta se on vaan sitten, että se vaatisi niin... No, en tiedä. Se on erilaista. Kuha on sen verran mietomakuinen kala, että he ei viitti sotkea sitä makua millään mulla. Niin melkein tulee paistettua kuhajan kuhana. No sitten, uistelletteko haukea koskaan? Kyllä uistellaan. Meiltä löytyy viime syksyltäkin haueuisteluvideo Kalastajan kanavalta, että sieltä kannattaa käydä kurkkaamassa. Kyllä, ja on tämä tuli tehtyä aikoinaan niin paljon. Se oli niinku toinen päälaji, voisi sanoa. Haueheittokalastossa haueuistelu, että tuli varmaan niinku 10 vuotta harrastettu 90% niitä. Sitten kesällä kuhauistelu, anteeksi siihen päälle. Et. Hauki oli se kala, joka vei miestä.
Nyt on vähän jotakin sitten tullut, tämä viimeinen 10 vuotta on tullut tällainen sekakalasta ja kuoriutunut paljon selkeämmin. Mikä vapaa, mikä kela? Kössi. Kalastajan kanavan kössi. Kössi ja kelana on Daivan Fuego tonninen. No sitten millä periaatteella valitset jigin, kevät, kesä, syksy, väri? No siis oikeastaan ne on melkein enemmän sellaisia, että ne on mitkä on niinku tullut kokemuksen mukaan tietyissä vesistöissä, mutta kyllä se vaan niin on, että monta kertaa samat värit toimii. Mielestäni pinkki ei meillä toimisi, ainakaan mulle ei ole toiminut syksyllä oikein kunnolla koskaan. Kohta tattari sanoo siellä, että höpy. Just näin. Mutta tattari kun heittää pelkkää pinkkiä, niin sitten se on sillä tavalla. Totta kai se saa kalaa joka vuoden aikana. Joo, mutta pinkki on hyvä kevätväri ollut. Nämä on kyllä sellaisia kavereita, että nämä ei ota. Otetaan vielä sen verran sitä ankkuria ylöspäin. Vähän tuota kärkeä kohti tuossa. Käydään katsoa vielä tuo kulma. Tuossa nyt porukka haluaa tietää, että onko tullut kalaa, niin tuossa nyt on. Kurkataan tuonne. 3 kuhaa Anne-Maaret tuossa sai heti alkuun. Tuolla on yksi ollut vähän niin kuin sumpussa haavissa. 48 senttinen. Jos se jää ainoaksi, niin voi olla, että se vapautetaan. Katsotaan nyt. Ei vapauteta, kyllä se lähtee paistumaan. Sori, sä saat syödä sit yksin kuha ja muut syö näkkileipää. Just niin. Sinähän sä oot sen pyytänyt, eikö se niin me? Joo, tasan ei me. Founders keeper. Joo. Ota sakkuria vähän ylös ja jollaan vähän eteenpäin. Joo, kun mä just katson, että täällä on joku kysymys, mihin mä en kerännyt reagoimaan. Niin sä voit vastata, kato samalla. Tuo on meinaa tosi jännä toi tiirojen käyttäytyminen tossa. En edes syöksy tuonne veteen, mutta pyörii tossa pinnassa. Todennäköisesti jotain hyönteisiä. Jotain hyönteisiä ne syö tuosta veden pinnasta. Varsin erikoista. Siellä joku kyseli, että ollaanko saatu isompia kaloja. Onhan niitä isompiakin kaloja tullut jossain vaiheessa elämään saatu. Oh. Tänä keväänä nyt ei oikeastaan isoja ei kaloja ongintaan kamalasti päästy keskittyä. Että ollaan enemmän oltu kuvaamassa isojen kalojen ongintaa. Niin. Mutta mitäs sulla? Sulla on varmaan isoin kala on tarpoon ja... No joo, sit jos puhutaan niinku kaikkein suurimmista. Kotimaista hauki. Ja sitten... Hauki 124 senttiä, kuha 86 on mulla enkka. Kun ei sitä täsmäpyyntiä tullut niin paljon harrastettua. Sitten ahvenes on 48 senttiä kotimaista. Niin. Sulla taitaa olla hauki 113, 114. En mä enää muista. Siitä on niin paljon aikaa. Eikä ole. Tätä jatkuva marmatus. No jos kuvaa vaan, eikä kalasta, niin ei voi kaloja saada. Tänä kesänä tehdään toisinpäin. Mä kuvaan ja sä kalastat. Mut ai sitten, voi sitten, teitä sitten, raukat seuraajat. Joo, sitten ei saa valittaa kuvauksen laadusta. Tulee olemaan mielenkiintoista. Editoiko se kanssa? Joo, en editoi. Siinä on semmoinen huono puoli, voi seuraajille sanoa, että vaikka kuinka yrittäisin, niin voin luvata, että se ei kelpaa. Voi, voi, voi. Joko löytyi kalaa? Tuossa on 2 ihan hyvää kuhaa. Toisen mä voisin onkinkin tuosta. No, mielellään, kiitos. Ihan tuosta, jälleen kerran näkyy hienosti, valitettavasti kameralla en saa näytetty, mutta 2D-luotaimessa ei näy muuta kuin ihan punainen pohja ja siinä punaisessa pohjassa pieni pökäle ylöspäin. Mutta toi DSI, eli toi niin sanottu alaspäin näyttävä kaikuluota, niin siinä on ihan selkeä kala. No, sitten kelekkaukkeli kyselee, että saako kaloja istuttaa eri järviä halutessaan. Ei saa, se on ihan lain mukaan kielletty. Kalojen istuttaminen on... Se on lainvaraista toimintaa. Siihen pitää pyytää ELY-keskukselta luvat. Joo, ja se on hyvin harvoin, kun siihen myönnetään lupia. Että... Kappas, siihen tuli hauki Emeli alle. Noniin. Kohta katkee narut. Ja pitää hei muistaa myös se, että rapuja ei myöskään saa missään nimessä rabut on, siirtää. Niin rabut on vielä pahempi juttu. Se on pahin siinä, kaikista. Vaikka toisaalta meillä ei enää puhtaita jokirapukantoja ei taho olla kovinkaan monessa järvessä, mutta niissä harvoissa missä on. Niin missään nimessä ei saa rapuja istuttaa, eikä viedä rapumertoja järveen edessä, toisesta vedestä, jos ei niitä ole pakastettu kunnolla tai sitten oikeasti kylvetetty saunassa huolella. No sitten erämaan kulkija, milloin arvokaloja kalastaa?
mä itse arvotan kaikki kalat arvokaloiksi. Joo, mä en oikein tiedä, mikä on vähempi arvoinen tai arvokala. Siis jos tarkoitetaan niin kuin lohikaloja, niin tässä oltiin juuri hiljattain kalastamassa. Onko meillä nyt, no syksyllä, meillä on ainakin tulossa järvilohen uistelua lisää. Joo, ja siis nythän tulee Hissu ja Tommin kanssa oltiin mertsaria kalastamassa. Ala Tommi Korpela ja Hissu Hietalahti, herrojen omaan tyyliin. Annemaaret oli herrojen kanssa, me oltiin huoltoveneenä vieressä. Kato. Pyrstöä käy pikkusen maistelemassa. Ei mitään, no, ihan koomassa. Pia Nurminen, jee, illan eka kuha saalistettu, valitettavasti alamittainen 41. Onneksi veneessä jo 46 ja 44. No kyllä se Pia sieltä tulee. Tulee. Se on ihan selvä. 41 on jo hyvä. Mä muistan, kun me oltiin Helin kanssa kalassa ja Heli totesi, että olisi kiva saada elämänsä eka kuha. Ja sitten saa elämänsä eka kuha ja se on... 25 senttiä. Ei ollut edes sitä. Se oli, tiedätkö, 15 senttiä. Se oli ihan läpinäkyvä. No niitä on kuhan poikasia. Niin. Hän sai sitten läpinäkyvä. Hän sai sitten päivän aikana kyllä isonkin kuhan, mutta... Pointti vaan, että sun 4-1 oli nyt ihan hyvä. Ja tää hommahan on vasta alussa. Et 2 viikkoa tästä, niin tää touhu on niinku oikeesti hienoimmillaan. Sitten kun ne vedenlämmö tosiaan 17 huitteella, alle 20, kun tuo on ohi, niin voi veljet, että on hauskaa touhua. Täytyy vaan yrittää itsekin kerätä tekemään sitä siinä vaiheessa, kun tässä on vaan vähän paha pelko, että jää tosi ohuelle nämä onkimiset. Nyt mä käyn ihmisille selkäni. Joo, elämä on. Teppo Pirnes kyselee, miltä syvyydeltä nyt etsitte kalaa? Nyt kalastetaan vissiin 4 vähän reilu. Nyt vai? On 5. Ai 5, no niin. Äsken oltiin 6.5 metrissä. Ja tota... Kaloja on kyllä tuo pohjalinjassa, mutta ei nää niinku oikeesti nää ei nyt halua meiltä mitään. Ilkka Eskelinen, meillä on kiikarit usein mukana, mutta ne on vaan isommassa veneessä. Me ei nyt soutuveneeseen, ei kyllä kaikkea kykene ottaa. Itse olen bongarin poika ja paljon lintuja elämässäni kanssa katsellut, niin kyllä mä tykkään, että kiikarit on veneessä hieno varuste. Evidson välillä live saam kalastaa ja Jyri kuvaamaan. Varmaan mahdollista sit siinä vaiheessa, kun ollaan tuossa vähän isommassa veneessä. Nyt tässä ei pysty tekemään mitään muutoksia, jos ei halua, että livekalusta on järven pohjassa. Täytyy tuo livesysteemi kytkeä käyntiin ja tehdä kaiken homman, niin sit siitä päästään, niin kun saadaan vähän pitoa siihen touhuun. Muuten voi olla, että live on vähän takkunen ja lyhyt ja sotkunen. Veeti, me ollaan Etelä-Suomessa Tienehköllä järvellä kalassa. Joo. Sitten kasvatusaltaalla ollaanko käyty testaamassa vieheiden toimintaa? No ei olla, koska ei kyllä ole sallittua. Sanotaan näin, että voi olla, että kasvatusaltaan omistaja saattaisi olla asiasta pikkusen eri mieltä. Joo, mä luulen, että... Tosi mun on rehellisesti sanottava, että Kassi Karkulaiselta on saanut kyllä semmoiset kyydit joskus Ahvenanmaalla, että en ikinä muista siis kirjolohi. Et muista, siis et unohda. En muista, että olisi muista. No, torsti oli, antoi hyvä kyydit, mutta se oli ihan sairas kala. Muistaakseni oli lähempänä 3 kiloa kirjolohia. Se oli ilmassa ja se oli kyljellä ja se oli levällä ja se oli pyöriä ja teki kaiken mahdollisen vedessä. Että aivan kahjootus. Oltiin mertsarikalassa silloin aikoinaan, niin. Tätä kassikarkulaisia oli kasvanut pyrstö takaisin ja evät oli ehjät ja sitten mentiin. Vieheiden toimintaa ollaan sinällään käyty kyllä uima-altaalla testaamassa. Ollaan, joo, se on totta. Se on ihan hyvä, niin kun näkee uinnin hyvin. Ja kyllä sitä tulee aika paljon seurattua tuossa veneen vieressäkin sitä uintia. No Matsku kyselee, no mites teillä menee muuten? No kiitos, meillä menee ihan mukavasti, että aika paljon töitä. Se on tosi kiva, että on tosi paljon töitä. Ei, pienyrittäjän ei pidä valittaa, että on töitä. Nyt alkaa tämä niin sanottu ruuhkainen putki. Kyllä. Otetaan tuosta toiselta kyljeltä, tuonne ei ole vielä heitettykään. Ai sieltä nyt kala? Toivottavasti. Jostain reunasta löytyisi yksi ruokakala, tarvitsisi tuolle kaveri löytää. Mm.
Se on se 1-2-1-1-2. Se oli se rytmi, mikä toimi mulla. Tässä ei sun rytmis. Mä harrastan enemmän tätä niin sanottua ADHD-uittoa, ettei ole hirveästi rytmejä. Ai joo. Voi välillä antaa vavallakin liikettä varovasti. Tämä nyt vähän vaikuttaa siltä, että tuo kaveri on aika paljon liikenteessä. Että jos äsken ajettiin kahden kalan ohi, niin niitä ei näy enää missään. Mm. Marko Mertola kysyy, että mikä lämpötila pitää olla vedessä, kun jätätte kuivapuvun kotia? Viimeksi oli 12 astetta vedessä ja aurinko paistoi kunnolla, tuli pikkasen lämminolo auringonpaahteessa. No meillä vaihtelee, meillä on ollut joitain kertoja tähän mennessäkin jo, sillä että me ollaan oltu kuorivaatteella ja poukkuliiveillä, mutta se on enemmänkin niin kuin riippuu vähän sitä kalustosta ja minkälaisille vesille lähdetään, koska tosiasia on se, että vielä 20 asteenkin lämpötilassa vedessä, niin ihminen puolen tunnin kontakti 20 asteeseen veteen, niin ihmisellä on jo keskivaikea hypotermia, jos ei pääse ylös. Mm. Et se on niin kuin, tosiasia on se, että Suomessa ei ole koskaan, niin kuin voisi sanoa, sellaisia vesiä, ettei tarvitsisi olla huolissaan. Mutta se, että kuivapuvun käyttö ei ole enää miellyttävää, rupeaa tulemaan vähän lämmin ja muuta sitten taas, kun helteet tulee. Vaikka nämä nyt periaatteessa hengittäviä onkin, mutta ei kuitenkaan sillä tavalla. Erämaan kulkija, miksi ette pidä superchattia päällä? No, täytyypä säätää asetuksia, niin saadaan... Mikä on superchatti? Superchatti on superchatti. Asia kunnossa. No sit Jaakko Salminen, minkälaisella tuulella ette mene soutuveneellä kalaan? Soutuvene on siitä hieno vermes, että soutuvene kestää kyllä aika hyvin keliä. Esimerkiksi meidän jonboottia paremmin, niin mä mieluummin lähden soutuvedellä pahempaan keliin, mutta totta kai sitten kun on iso aallokko, niin eihän soutuvedestä kalastaminen ole enää kivaa. Ei siitä tule mitään. Et siinä mielessä, niin kun, sit jos on pakko siirtyä, niin se on sitten eri asia, mutta en mä tiedä, onko sillä, se riippuu taas niin paljon vesistöstä, minkälaista se aallokko on. Totta kai, että miten korkeita se on. Se on muuten vesistössäkin tuulen suhteen, niin aallokot vaihtelee vesistöjen suhteen hyvinkin paljon. Näinpä. Ei kyllä nämä ole vaikeita nyt nämä kaverit. Täytyy sut päästä heittämään. Me täytyy päästä ajamaan, että me vähän etitään. Me luulta käydään tekemässä tuossa lahdukas lenkki ja me katsotaan, että löydettäisiin jostain pisä. Se on sitten silleen. Hei mitä, papitetaan tuo yksi, niin me päästään ajelemaan. No sä voit papittaa ja sit voidaan sanoa porukalle hei hei ja sit mä pääsen kalasta. Papitetaan. Kun sä kerta halusit sen papittaa, niin papitetaan se. Niin. Ota sä toi vapa. Mä kaivan jostain vähän työkaluja. Nostaas toi yksi laukku sivuun. Sä voit näyttää kapsäkkiä. Tänne kertyy ilmaa tänne puvun sisään niin pirskatisti. Ja nyt en tarkoita mitään semmoista ilmaa, mitä äsken leikittiin ajatuksella. Hehe. Onpas taas vitsikästä. Uskuhuveli tänne. Rupesi vuotaa verta. Valtimo poikki. Noin, valuttaa sinne. Sitten siirretään sinne kylmään veteen vähäksi aikaa, niin se pumppaa aika hyvin veret pois itsestä. Saa olla semmoisen 2-3 minuuttia siellä minimissään. Paremmin pumppaa itsensä tyhjäksi. Vieläkö se rupesi heiluu siellä? Kyllä se vähän heiluu. Mut hei! Kiitoksia kaikille, että olitte mukana. Tulkoapa seuraaville kalastushetkille tässä ensi viikolla. Aina ensi viikolla ei ole kalastushetkiä, on messuhetkiä, mutta eiköhän me keksitä. No katsotaan päästäänkö me vesille perjantaina vaikka. Voi tehdä tiukkaa, kyllä meillä on osaston tekeminen ja muuta, mutta katsotaan. Ei koskaan. Nyt käydään katsomaan tuo kulma, sitä jätään tuonne Lahteen ja jos ei niistä löydy mitään, niin sitten lähdetään kotiin. Oikein hyvää alkavaa viikkoa kaikille. Kiitoksia. Nähdään. Moi. Hei suli.